Me olemme täällä tänään helvetin kuusessa, synkissä metsissä. Vuoden erämies tai nainen kilpailun tähden. Tässä kilpailussa ratkaistaan Suomen erämies tai nainen tittelin haltija. Nämä urheat miehet tai naiset ovat ottaneet mukansa kilpailuun vain kaiken tarvittavan. Kaiken mitä he jaksavat kantaa. Kilpailu on oleva kauhea koitos. Pitkä koitos, mutta he selviävät. Ensimmäinen viikko nyt täällä leirissä on vierähtänyt ja leiri alkaa näyttää ihan hyvältä, vai mitä? Kyllä, me ollaan täällä poikien kanssa koko viikko rakennettu ja joo, kotiteatteri tulee muuten tuonne takahuoneeseen. Meillä on sitten isot billet sillä, kun sähköt saadaan. Jaa, tuolla on oikein mikri. Joo, niin on. Se on lämmintä ruokaa. Jospa lähtisimme katsomaan teidän mökkien ulkoa vain. Joo, lähtee. On se hieno! Joo. Nyt on aika ottaa miestä mittaa. Tämän kilpailun voittaja pääsee ensimmäisen kerran 3 viikkoon oikeaan vessaan. Kuule, Paavo. Niin? Tuntuu, että mä kuulen mä, joka tuolta seuraavaksi lähden. Kuule, Urpo. Mä kuule viimeinen, joka meinastaa ulos. Nyt on aika äänestää ensimmäinen looseri pois joukostamme. Täällä erotetaan miehet naisista. Urpo, tää ei johdu susta, mutta sä haiset tosi hirveellä. Ja nyt seuraa hetki, jota olemme kaikki odottaneet. Ääntenlaskenta. Urpo. Urpo. Kekkonen. Urpo. Urpo. Urpos, sinulla ei ole enää asiaa tänne. Punainen! Musta! Punainen! Mä en tajun. Täällä on öisin aika kylmä ja kaikista pahinta se aatijatkuva nälän tunne. Ja se ollaan syöty jo kaveri Hei, kengi. kella olisi ketsuppia? Esko, tiedätkö näin mihin se Pentti meni? Pitäis tehdä se haastattelu. Nyt on 700 päivää takana ja että ihan hyvin meillä täällä menee, että ruokavarastot on kyllä aika pahasti lopussa ja kun muurahaiset loppui jo vuosi sitten ja Penttikin mentiin syömään ja minä en tappanut Penttiä. Esko tappoi Pentin. Kyllä me nämä viimeiset päivät pärjätään ihan hyvin, että eihän tässä enää monta aamua jäljellä ole. Tähän kilpailuun päättyy tämä meidän koitoksemme ja voittaja ratkeaa. Paavo, Bruno vai Klaava? Klaava! Klaava! Onneksi olkoon! Te olette vuoden erämies tai nainen. Oi rähmä!